Se on moi, tervetuloa uuteen videoon, ja jos et ole katsonut mun edellistä videoa, niin siinä mä hain ihmisiltä käytettyä elektroniikkaa ihan ilmaiseksi lahjoituksena, ja tässä videossa mä tuun testaamaan tätä elektroniikkaa, että onko tää toimivaa, mitä laitteita täältä löytyy ja onko se jotain semmoista käyttökelpoista vai pitääkö he suoraan heittää vaan kierrätykseen. Mutta nyt ruvetaan testaamaan tätä elektroniikkaa. Siellä on puhelinta, siellä on stereo, VHS, CD-soitinta, telkkari, löytyy kuvaputkitelkkari, litteetelkkari, on puhelinta ja tulostinta ja mitä kaikkea nettiboksiin. Nyt kokeillaan tätä elektroniikkaa, että saadaanko sitä toimimaan. Tervetuloa mukaan uuteen videoon ja ei muuta kuin käydään kimppuun! Mua kiinnostaa ensin nuo puhelimet, joten testataan tosta ensin puhelimia. Täältä löytyy Androidia, mutta tossa oli tommonen joku Applen puhelin, mikä oli aika pahasti vaurioitunut. Jos et ole kattonut viimeisintä videoa, niin tossa on tommonen vanha Applen puhelin, missä on aika ikävän näköinen tommonen ruttu. Mut katsotaan tuleeko tähän virtaan, mulla on powerbank ja katsotaan räjähtääkö tää mun silmille. Mua oikeesti pelottaa laittaa tää. Tää taitaa olla ihan elektroniikkajätettä. Saaks tämmöstä iPhoneista mitään rakennettua? Kommentoi tohon alas. Okei. Mut vanha Applen puhelin siellä on ihan logot ja kaikki. Mut ei kyllä tuu mitään virtoja tähän. Mulla on kuitenkin powerbankissa täällä virrat. Mä kokeilen vielä kerran. Joskus nämä iPhoneit vaatii, että ne on hetken aikaa laturissa ennen kuin ne lähtee, mutta yleensä niihin tulee kyllä se joku kuva tohon noin, jos mä oikein muistan. No kommentoi tohon alas mitä oot mieltä, mutta no Applen puhelin voidaan unohtaa. Sitten meillä on tässä myöskin joku Android-puhelin. Siinä on joku kaapeli valmiiksi jo kiinni. Tää näyttää kyllä niin epäilyttävältä tää kaapeli, että ei kyllä kokeilla tommosella kaapelilla. Micro USB-kaapeli. No minullapa sattuu tässä kas kummaa olemaankin juurikin tämmönen micro USB-kaapeli. Ja nyt kokeillaan lähteekö tämä Android-puhelin tulille. Eli tommonen Samsungin puhelin. Siinäkin on vähän näytössä halkeamaa, mutta katsotaas. Pistetään sinne toi kaapeli, napsautetaan noin. Varmistetaan, että täällä on, powerbank on sammunut, eli laitetaan tuolta napista virrat siihen päälle, noin. Ja nyt katsotaan, lähteekö tää puhelin tästä lataamaan. Hei! Se lähtee lataamaan sitä puhelinta! Tää toimii tää puhelin! Täällä voidaan vaikka pelaa jotain pelejä. Annetaan sen vähän aikaa olla tuossa laturissa ja kokeillaan kohta uudelleen. Seuraavaksi kokeillaan näitä JVC-laitteita, eli siinä löytyy vahvistin, sitten löytyy VHS-videot ja CD-soitin. Kokeillaan laittaa niihin virrat päälle ja katsotaan, että lähteekö ne tulille. Okei, tänne olisi jatkojohdot vedetty valmiiksi testailuun varten. Hei, täällä oli muuten yksi tämmönen, minkä mä unohdin vielä tuossa edellisessä videossa esitellä, että täällä on tämmönen vanha radio, tää testataan niinku ihan ehdottomasti. Mut nyt mun pitäisi löytää täältä niinku näitä virtakaapeleita. Elikkä tässä olisi ensimmäisenä tää ylin, niin mä laitan siihen nyt virrat päälle ja katsotaan, tuleeko siihen mitään, tuleeko siihen jotain. Okei, siellä valo syttyy ainakin. Se toimii. Eli tää voi olla ihan täydellisesti toimiva laite. Eli täältä löytyy sitten DVD, multi-DVD, VCR, FM, CD, Fono, Tape, AM. Eli radiot löytyy. Löytyisikö mitään kanavia? Mut mulle kyllä kaiuttimiinkaan kiinni, että ei sen väliä. Tähän voisi tietysti laittaa jonkun pienen semmosen, vaikka matkakaiuttimen. Niin voisi laittaa tonne, jos olisi semmonen sopiva kaapeli. Mulle ei ehkä tässä nyt oo, mut tää tuntuisi toimiva, joten tää varmasti jää varastoon. Tässä on muuten virritinvahvistimen takaa kuvattuna, niin täällä on todella paljon liitäntöjä. Täällä on ihan niinku DVD, subwooferi, antennaa, löytyy speakersit, tietokonelinkit. Kaikenlaista löytyy. Kommentoi alas, jos sä ymmärrät näistä jotain, niin olisi kiva tietää näistä enemmän. Sitten olisi seuraavaa konetta, eli tää keskimmäinen kone, eli VHS-nauhuri. Kommentoipa tuohon alas muuten, että ootko ikinä käyttänyt VHS-nauhuria. Mä tiedän siitä, että ootko vähän nuorempi katsoja vai vanhempi katsoja. No, voihan nuorempikin katsoja vaikka joskus tämmöistä käyttänyt, mutta kyllä nämä aika monesta paikasta on niinku hävinnyt tämmöiset VHS-koneet. Mutta kommentoi tuohon alas, että onko tullut joskus katsottua VHS-videoita ja tallennettu niitä vaikka. Nyt lähtee virrat siihen. Ei niinku mitään näy täällä.
Mistäs täältä menee niinku virrat? Operate. Hei! Hei! Sinne tuli virrat. Siellä näytös lähti vilkkumaan jotain. Ei vitsi, tää voi toimia. Tää voi oikeesti toimia. Eject. Se pitää jotain ääntä. Se surisee sisältä. Tää oikeesti toimii. Meidän tarvitsisi nyt saada niinku kaapelit telkkariin. Ja sit me tarvitaan joku kasetti, niin me päästään ehkä testaa, toimiiko tää. Tää on siisti kone. Täällä on tosiaankin nappulat löytyy täältä. Siellä on yksi kuollut hämähäkkikin. Nyt se on mun sormes kiinni yök. Ja sit täältä löytyy jotain ohjelmointinappeja täältä näin. Mä en tiedä miten tämmöstä ohjelmoidaan. Jos tiedät, niin kommentoi ehdottomasti. Mä haluan tietää, miten tämmönen ohjelmoidaan. Toimiiko tää suoraan vai vaatiiko tätä ohjelmointia ensin, koska tää on aika niin kuin high-end laite mun mielestä. Ei ole todellakaan halvin malli. Seuraavaksi kokeillaan, tässä on tämmönen aika hieno retro-radio. Kokeillaan laittaa tähän virrat päälle. Itse asiassa joo, mun piti testaa alinta CD-soitinta, mulla ei ollut siihen kaapelia, mut hei! Kas kummaa, täältä löytyy tämmönen irrotettava kaapeli. Ja tää käy tohon CD-soittimeen, eli päästään kohta kokeillaan sekin. Mut kokeillaan nyt kun se on jo tossa valmiiksi, niin kokeillaan tää radio. Lähteekö radio tulille? Antenni on tossa. Tää on muuten aika hienon näköinen ihan oikeesti. Todella hieno tää muotoilu tässä näin. Mistäs tätä niinku... Ei, power. Onks tossa power? Ho, tää toimii. Kokeillaan hakea joku kanava. Ei mitään. FM, FM tosta. Tämähän toimii ihan täydellisesti. Siis tää on oikeasti hyvä autotalliradio vaikka. Kommentoipa tohon alas, että oisko tarvetta tämmöiselle autotalliradiolle. Luxor-merkkinen ja aika hyvässä kunnossa mun mielestä. Pölynenhän tää on, mutta siis on oikeasti mun mielestä muotokieli on tommonen todella hieno ja varmaan ollut silloin aikoinaan niin aika hinnakaskin. Sanoisin, että ihan halvi. No joo. Täällähän lukee Luxor Sweden takana, niin ei ihme. Ei ihme, kun tää on tämmönen laadukkaan oloinen. Nyt kokeillaan toi CD-soitin tosta alhaalta vielä, koska mulla on nyt tässä tämä kaapeli. Laitaas toi radio tohon lattialle ja kokeillaan tämmönen. Sähköt näin. Sieltä tippuu jotain tavaraa, kun täällä on niin paljon. Tuleeko sinne virrat? Hei! Sinne tulee virrat päälle. Pistääs tosta. Wow! Aukeakohan tosta toi levyasema? Jos toi levyasema toimii, niin miksei tää toimis? Siellä on joku levykin sisällä. Täällä on joku humppaa levy. Kato. Täällä on humppaa levy. Joku itse poltettu musalevy. No niin. Sit saadaan hyvä CD-soiti. Ja nyt meillä olisi noin kaiuttimet tossa, jos katsoit viimeisen video. Vai esittelis mä niin tuossa video alussakin. No joka tapauksessa olisi isot kaiuttimet, olisi CD-soiti, olisi vahvisti. Niin tässä on semmosen kunnon stereoseti ja pistää oikein kunnon bileet tänne pystyyn. Nyt olisi aika testata toi kunnon jackpotti, eli Sony Bravian Litte-telkkari vuodelta nakki tai jotain. Ja sit meillä olisi tossa tommonen joku boksi, minkä mä ajattelin kytkeä siihen HDMI-kaapelilla, mikä tuli mukana. Sitten on joku kaukosäädin. Toivottavasti tuolla kaukosäätimellä pystyisi ohjaamaan nyt sitten boksia. Ja sitten tässä olisi vielä tämmönen ulkoinen kovalevy, mihin mä toivoin, että siinä olisi tallennettu jotain telkkariohjelmia, joten tässä olisi nyt tää setti, eli tämmönen V-boksi, Sony Bravia telkkari ja siis mähän en tiedä, että toimiiko näistä yhtään mikään, joten nyt oikeasti testaa, että kokeillaan ensin, että lähteekö toi telkkari päälle. Mun mielestä siihen mulla ei ole kaukosäädit, mutta tuolla päällä on nappulat, joten päästään ainakin käyttämään sitä. Mutta ei muuta kuin mä pistän virrat tuohon telkkariin ja katsotaan, että tuleeko siihen kuvaa. Okei, sinne tulee ainakin punainen valo tonne alareunaan. Se on hyvä merkki. Sitten mun pitää mennä tänne päälle katsomaan. Sitten mun pitää mennä tänne päälle kattoon. Täällä olisi nyt nämä nappulat, eli menu,
Okei, eli täällä varmaan selvii ilman kaukosäädintäkin. Laitetaan tosta virrat päälle. Hei! Sinne tuli vihreä valo tonne alareunaan. Toimiiks tää? Katsotaan tuleeko sinne kuva. Hei! Siellä on HDMI 1 lukee tuolla päällä. Vitsi, toimiskohan tää telkkari oikeesti? Hei, sinne tuli menu! Mä painoin menunappia tuolta. Vähänkö siisti? Nyt kytketään siihen toi boksi ja kovalevy kiinni ja katsotaan, löytyykö sieltä yhtään mitään. Siis mä kytkin noin virrat tuohon päälle ja toi lähti niinku... Tonne tuli ei signaalia ja siinä luki Sub TV tai jotain. Mut mulla ei oo kyllä kaukosäädin tähän V-boksiin. Eli tää on nyt se ongelma. Jos tiedät mikä tää V-boksi on, niin kommentoi tohon alas. Mut nyt mun täytyy miettiä oikeesti, että miten... Täällä on, okei, mä painan täältä volumenappia, näkyyköhän se tuolla, noin. Okei, mikäs tää toinen on? Okei, täältä pystyy vaihtamaan kanavia. Mut tietenkään tässä ei nyt mitkään kanavat näy, koska meillä ei ole täällä antennia käytössä. Nyt mä olisin todellakin halunnut saada tähän ton ulkoisen kovalevyn. Mut toimiks tää kaukosäädin tässä? Musta tuntuu, että tää ei kyllä toimi. Menu. Tää kaukosäädin ei kyllä taida olla tosta boksista. Pitäis Toimiihan tää. Tää vaihtaa näitä kanavia. Okei, nyt tarvitsisi saada jotenkin Tää vaihtoi näitä kanavia. Mitenköhän mä pääsisin Hei! HDTV radio. HDTV. Nyt tää meni todella mielenkiintoiseksi. Nyt pitäisi jotenkin päästä katsomaan ulkosta kovalevyä. Mitenköhän sitä Hei, kattokaas! Nyt päästään asiaan! Siellä on USB. Mä menen... Hei, verkkotallennukset. Onkohan se toi vai toi? Mä veikkaan, voisiko se olla toi USB? Mutta telkkari toimii! Hei, siellä lukee My Passportti. Miten tää nyt kuittaa sen? Tässä ei toimi tää OK-nappi. Tää on nyt se ongelma, että tässä ei toimi tää OK-nappi. Miten mä saisin sen? Play-nappi. Mikähän nappi se voisi olla? Tää on joku DNA TV muuten, varmaan tää V-boksi. Tuo lukee DNA. Onko tää joku DNA-boksi? Mihin tää meni? Täällä on jotain tallenteita. Valmistuneita. Hei, täällä näkyy näitä tallenteita. Täällä on siis joku ensisilmäyksellä miehen puolikkaat. Mistä mä painoin äsken? Että mä sain tän. Nyt tää meni kyllä mielenkiintoiseksi. Koska nyt täällä pääsee tänne. Tossa olisi kyllä joku videovuokraamo. Rek. Mut miten mä pääsen? Tässä ei toimi tää OK-nappi. Mun tarvitsisi jotenkin saada niinku kuitattua OK. Mä sain ton napin ehkä oikeasti toimimaan, kun mä vaan rämpäsin sitä nappia ja nyt se lähti toimimaan. Katsotaan, täällä on Simpsonit pitäisi olla. Nyt kokeillaan, lähteekö tää käyntiin. Simpsonit. Täällä näkyy tallennusaikakin. Vuonna 2017 tallennettu. Eli montas vuotta on siihen? Siitä on, 7. Mitä? Kohti jo 8 vuotta. Katsotaan. Täältä tulee jotain uutisia. Voiko täällä kelata jotenkin? Täällä on jotain vanhoja telkkariohjelmia. Kattokaa mikä tohon kuvaan tuli. Simpsoni. Katsotaan lähteekö se päälle. Hei. Tästä tuli niinku ihan loistava telkkari. Sony Bravia telkkari. Oikeesti laadukas. Hyvä kuva. Ja miettii, että tommosia tallennettuja ohjelmiakin tulee tosta, niin ihan sikamakee. Niinpä se vaan lähti toimimaan ja Simpsonit pyörii tuolla. Mä oon joutunut sen tässä varmaan todennäköisesti blurraamaan tekijänoikeusvaatimusuhkien takia, joten ei katsota Simpsoneita täällä mun kanavalla, mutta annetaan sen pyöriä tossa. Eli ihan toimiva setappi löytyi tosta, ihan älytön juttu. Mutta mä tosta taisin aikaisemmin luvata, että kokeillaan tätä Samsungin puhelinta.
Se on nyt tossa ollut jonkin aikaa laturissa, niin kokeillaan lähteekö se tosta tulille, jos pistetään napista sitä. Hei! Se lähtee päälle. Tääkin lähtee siis päälle. Samsung Galaxy S6 Edge. Kommentoi tuohon alas, että onko tää niinku ollut aikoinaan hyvä puhelin, kallis puhelin. Mulle ei sano mitään. Mä käytän itse iPhonein puhelimia, joten mulle nämä Samsungit ei kerro yhtään mitään. Mutta kommentoi tuohon alas, onko tää ollut niinku, onko tää ollut hyvä puhelin. Tai onko tää vielä hyvä puhelin. Tämähän näyttää käynnistyvän meinaa. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Hei, se käynnistyy. Tää lataa. Poista lukitus pyyhkäisemällä. PIN-koodi, eli tää pitäisi resetoida. Okei. Mut kokeillaan 2 peruskoodia, eli se 1, 2, 3, 4. Joku soittaa tähän. Halo? Halo? Joo, elektroniikkamies tässä. Joo, tänne voi tosiaankin lahjoittaa lisää romua, elektroniikkaromua, jos on tarvetta. Ja tohon alas mä pistän kuvaukseen sähköpostiosoitteen, niin ota siihen yhteyttä, jos haluat lahjoittaa tälle kanavalle lisää viihde-elektroniikkaromua, eli kaikki tietokoneet, puhelimet, ATK-laitteet. Siellä on seuraava soittelee mulle. No niin, nyt alkoikin tulee ruuhkaa, mutta katsotaan, että toimiiko tää puhelin. Mulla alkoi puhelin soimaan. Täällähän näkyykin, että hetkinen, mä en voikaan näyttää, täällä on jotain tän edellisen omistajan juttuja. Tänne tulee Gmailia ja tänne tulee Whatsappia. Okei, mä en voikaan näyttää näitä, ettei tää näy mitään. Kiitoksia katsot videon tähän asti ja pistä peukkuun, jos tykkäät tällaisista videoista. Ja kommentoi ehdottomasti tuohon alas, jos haluaisit nähdä vielä lisää tämmöisiä testailuvideoita näistä elektroniikkalaitteista. Tuolla olisi vielä testattavaa, siellä oli tulostinta, siellä oli digibokseja, siellä oli mitä kaikkea siellä vielä oli. Ja sitten olisi nyt vanhoja tietokonejuttuja, mitä voitaisiin testailla, niin ehdottomasti testailtavaa löytyy. Kommentoi tuohon alas, mitä olet mieltä. Ja pistä se kanava tilaukseen, jos vielä ollut tilannut. Hei, me nähdään ensi kerralla. Se on moi!